Jaha, tämähän näyttäisi olevan nyt ihan pihalla vaihteeksi. Vai onko se perinteistä? Niin nyt on tehtynä tämmönen patentti tänne. Ruppee tämä öljy olemaan jo niin vinaalissa näköjään meillä, että piti tuommoinen letku tuonne ujuttaa tankkiin ja tuosta se menee sitten tuonne polttimolle läpi tuo systeemi. Ei siellä paljon ennen oo, että niin vähän on mittavirhettä niissä VTT-mittauksissa, mutta eipähän tuossa mitään. Taidetaan just piästä kuitenkin nämä pakkaset tässä niin noilla lopuilla, että siellä se entinen pilli tosiaan, mikä mennöi sinne imuputki tuonne tankin pohjaan, niin se jää niin ylös tuolla, että niin sitä ei sitä pohjois vaan sitten oikein siltä mitenkään muuten, niin siinä nyt on sitten tuommoinen systeemi. Hyvin näkyy pelloa, mutta käydäänpäs kahtamassa sitä tankkisysteemiä tuolla. No niin, nyt sitä ollaan taas siellä öljysäiliön kuppeilla. Siellä ei varmaan tarvi ennen ravata kovin monta kertaa. Aukasin tuon luokun tuosta. Pyörittelin nuo mutterit poikkeen, niin kyllähän siinä sitä evästä vielä näkyy olevan. Vähän, mutta ei ole paljon. Me näillä vielä piästään olisiko tuo viikko vai jotta semmoista. Se näkyy tuolla nurkassa, jos näkyy, niin tuo letkut, minkä pujotin tuonne, ja siellä on semmonen mutikka sitten. Tähän piti laittaa sitten tämmönen kuvariputki, mikä mennöi tuonne pohjalla, jos se näkyy tuolla kuvassa, niin se on tuolla pohjalla sillä keinoin, kun ei ole pohjaventtiiliä tuo imupuolen letkussa, niin mikä menee polttimolle, niin sinne käy sille, että se lähtee sitten menemään niin takaisinpäin tuo öljy, kun poltin pysähtyy tuolla pannuhuoneessa, niin nyt kun se on tällä kupariputkella mennään tuonne nesteeseen tuo toinen nippi, niin se on niinku suljettu lenkki silloin, niin se ei lähde niin herkästi vajuumaan tyhjäksi tuolta, niin en mä polti häiriötillä. Tässähän me nyt voidaan tehdä tarkka mittaus, että miten se on. Kun otetaan mittanauha tuosta ja niin mitä on tuo pinnan korkeus tuolta säiliön pohjasta. Tästä tulee ainakin tarkka siitä kerralla. Tuolla tavalla. Sitten katsotaan, että mistä se on kastunut, niin sitä on 5,5 senttiä. Eli jos siinä olisi 30, 60 ja 120 litroa rapia, että semmoinen 150 litroa karkeasti olisi niin öljyä. 140 litroa suurin piirtein. Kyllä sillä sen viikon suottaa peistä ihan hyvästi. Nyt tullut nuo pakkasetti sopivasti. Pannaan kanski. Olokat siihen. Ei siellä ole sen ihmeempiä näköjä tuossa, että saahan nyt tämä pohja imettyä tuonne polttimolle. Käyn vaanpas kahtomassa sitä muualempasysteemiäkin tuossa.
Koltin pyörä. Tuolla tavalla. Kaikki näyttää ihan hyvälle. Tuolta se tullaan tuota ne lattialta tuo letti ja mannoi tuonne. Se on siistettynä tuohon pallopuoli kiertää takaisin sinne tankkiin sitten. Tuossa on mulla semmonen tyttäyslaitteessa tämmönen pikkuinen kamera. Kamera on laitettu, niin näkyy sitten kännykästä, mitä siellä tapahtuu. Vai tapahtuuko mitään? Joo, tämä toimii hyvin. Tässähän sitä ostetaan muualempi puolta nyt sitten, niin tuossa kahteli, että niin näkyy nestettäkin olevan. Tuonne pitää vaan lisätä sitten pikkusen tuota paine ilmoo tähän toiseen piahan, että niin suohan painetta tuonne mua kierto. Ei tule sitä kavitointiefektiä siitä ja pumppu on tässä jo valmiustilassa tällä tavalla, että niin se näyttää huoneen lämpötilaan tuolla. Se on tuolla alakerrassa tuo anturi, niin sillä on pikkusen tuota niin viileämpää, mitä ylhäällä on, mutta tämmöisessä niinku standing by -tilassa, niin se on ihan hyvä. Saa heti lämmintä sitten, jos öljy hörppää tyhjää tuosta. Siellä on sitten erinäköisiä näitä putkihässäköitä sun muita, että niin ne mennään sitten tuonne tuota niin toiselle puolelle. Pannuhuoneen puolelle. Joo, ei sinne mitään. Tätä päästään kohta käynnistelemään sitten tuossa. Riittää tuossa lämpöä mökissä. Semmonen pikkunen tuota niin öljytilanne päivitys tähän väliin. Ei sitä paljon oo. Pakkaset päästään justiin, nuo kovemmat ainakin.